tuossa olin tuossa yhdessä rukousryhmässä rukoilemassa ja siellä sitten tuli esille toi sana pelastus. Ja mitä se Raamatussa niin käytännössä tarkoittaa ja minkälaisia ulottuvuuksia Raamatussa siihen aiheeseen niin on. No kaikki sanoo yleensä, että se on laakista, ollaan pelastuttu. Ja no sekin pitää paikkaansa ihan täysin, mutta sitten mä löysin siitä semmoisen ulottuvuuden, jota mä mietin, että mitä se tarkoittaa, kun siellä puhutaan siitä, että ikään kuin se pelastutaan ja uudestaan vaan pelastutaan. Siis se on tämmöinen aikamuoto. Olisiko mä löydän sen, mikä se olikaan se kohta siellä Raamatussa. Mä otin siitä screenshotin, toivottavasti se löytyy vähän helposti. Joka tapauksessa siellä puhuttiin siitä, että meidän jättäkää siis kaikki pahuus ja vilppi, kaikki teeskentely ja kateus ja kaikki panettelu. Niin kuin vastasyntyneet lapset, tavoitelkaa puhdasta sananmaitoa, jotta sen ravitsemina kasvaisitte pelastukseen. Joo. Ja tässä puhutaan nimenomaan puhutusta sanasta. Amen. Ja puhutun sanan yksi ominaisuus on se, että sen motiivi on rakkaus. Ja se puhuja, joka puhuu sitä puhunuttua sanaa, niin sen pitää olla agape rakkaus. Sen motiivi. Ja silloin se on sanaa, ja silloin siinä ei ole kysymys siitä, että se on kirjainta tai lakia tai just pilkulleen niin kuin Raamatussa lukee, vaan se on kysymys Jumalasta, elävästä Jumalasta, joka antaa elävän sanan. Mutta Raamattu toimii siinä, että se valmistaa sen puhujan sydämen tekemään sitä. Eli puhumaan sitä puhuttua sanaa, mistä tässä puhuttiin. Mutta se pelastus on siis sellainen asia ilmeisesti, johon me kasvetaan. Ja mun yksi isoimmista rukousaiheista on ollut, että me saataisiin Suomeen lisää sitä sanan puhdasta maitoa. Tämän kohdan merkityksessä nimenomaan. Joo. Eli puhutun sanan osalta. Itse olen sitä harjoitellut 15-20 vuotta ja olen huomannut, että se ei ole ollenkaan helppoa, että se vaihtelee kausittain, että miten siinä päästään. Ja tämä oli yksi hyvä esimerkki siitä parantamisen armolahjassa, johon liittyy tämä sama asia. Ja parantamisen armolahjassa se puhuttu sana on se, mikä mahdollistaa sen parantumisen. Mutta saman aikaan evankeliumi on voimassa, ei sanoissa. Ja sekin sanotaan tuolla Raamatussa. Mun ei heti semmoisia haasteellisia puheenaiheisia, joista mun ei mitään valmistella, eikä mitään hajukaan, mutta evankeliumi on voimassa. Kyllä. Ja mä jossakin vaiheessa on ihmettelee, että evankeliumi on voimassa. Ja sitten tämä kohta tässä, minkä äsken luin, että me kasvataan pelastukseen sanan maidon kautta. Puhutun sanan erityisesti, siinä puhutaan puhutusta sanasta. Näitä kahta aiheita mä oon yrittänyt tutkia pitkään. Mä oon tullut sellaiseen lopputulokseen, että intimiteetti Jumalan kanssa on ehkä se yksi sellaisista tärkeimmistä avaimista. Mitä siihen liittyy, siihen intimiteettiin Jumalan kanssa? Mä voin vaan kertoa jotakin esimerkkiä. Se, että me vietetään pyhän hengen kanssa kotona aikaa. Miten me voidaan viettää pyhän hengen kanssa kotona aikaa? Rukoilla jokaisen ihmisen puolesta, että ne saa täyttyä pyhällä hengellä aina, kun ne saa Raamatun eteensä. Ja jos se onnistuu, jos se toimii, niin silloin ne toimii. Se on hengen miekka. Mutta jos se toimii niin, että ihmiset ei täyty hengellä, kun ne lukee Raamattua, niin siitä muuttuu lihan miekaksi. Wow. Ja itse asiassa tämä asia on kuvattu myös Raamatussa. Harvemmin siitä opettaa, olen kuullut paljon monta sellaista opetusta
yhdeltä henkilöltä Aasiasta ja muutamalta henkilöltä Amerikasta. 2. Timoteus 3.16. Pyhän hengen inspiraatiosta, pyhän hengen henkäyksestä. Pyhät kirjoitukset ovat opiksi, nuhteeksi ja ojennukseksi. Ja itse asiassa pyhän hengen henkäys tarkoittaa käytännön elämässä sitä, että me käytetään pyhällä hengellä siinä vaiheessa. Ja itse asiassa pyhä henki alkaa näyttää sitä meidän sydämelle sitä Raamattua, jolloin meiltä saattaa jopa jäädä joiltakin herkemmiltä ihmisiltä. Mä oon testannut tätä hommaa tai pyytänyt ihmisiä raportoimaan kertomaan, miten tämä toimii, kun mä oon rukoillut ihmisten puolesta ja tämä on alkanut toimia niille. Mutta johtuu semmoinen, että he voivat lukea vaikka semmoista Raamattua, jota he eivät ymmärrä. Sitten he saavat vaikutelmia siitä pyhän hengen kautta siitä tiedosta. Ja mun rukous on, voisin rukoilla tästä aiheesta. Tänään tuli sellainen ajatus, että nyt tämä vaan tuli, että kiitos Taivaan Isä siitä Jeesuksen nimessä, että me tullaan sun eteen tässä aiheessa, että me halutaan kasvaa siihen pelastukseen, me halutaan se sanan maitoa, me halutaan se, että se tulee tähän seurakuntaan ja muualle seurakuntiin. Niin kiitos Taivaan Isä siitä, että kiitos Pyhä Henki, että tuut jokaista semmoista ihmistä varten, joka täällä nyt haluaa tätä janoa tätä sanan maitoa. Ja kiitos Pyhä Henki, että tuut tämmöisiä ihmisiä varten, jotka tätä Jumala tarvitsee, joiden sydämet pitää saada uuteen asentoon. Niin kiitos Pyhä Henki siitä, että vapauta se sun parantava läsnäolos niille sydämille. Ja Pyhä Henki aseta se prioriteetit niiden ihmisten elämässä uuteen uskoon siellä sydämen tasolla, jotta he pystyisivät. Me pääsivät olemaan sun kanssa intiimissä kanssakäymisessä tähänkin. Auta heitä vastaanottamaan se sun inspiraatios, joka on jotakin yliluonnollista. Se ei ole mikään inhimillinen innostus. Siinä ei ole mistään sellaista kysymystä. Me voidaan innostaa ihmisiä mihin tahansa, mutta nyt Pyhän inspiraatio on niin erityinen. Kiitos Pyhä Henki. Se on sellainen, joka tekee työtä meidän sydämissä ja parhaimmillaan se voi näyttää meille yhtä sanaa Raamatusta 3 tuntia. Ja mulle se kerran näytti sitä yhtä sanaa Raamatusta 3 tuntia. Ja tuli valtava prosessi ja sydämen ympärileikkaus. Niin kiitos Pyhä Henki siitä, että me tähän Suomen Siionin näitä seurakunnat, kuka tahansa tätä kuuntelee, missä tahansa Pyhä Henki. Auta jokaista pääsemään siihen asemaan sun kanssa Pyhä Henki. Että he voivat tämän niin kuin ilmestyksen vastaanottaa ja tässä ilmestyksessä alkaa kävelemään ja saavat sen sun lahjas lukea sun kanssa sitä arvokasta pyhää kirjoitusta. Joo, kiitos Pyhä Henki. Ja sen lisäksi kiitos Pyhä Henki siitä, että mä haluan vielä rukoilla myös sen talouden puolesta, että Jeesuksen mielestä, että tulisi tälle seurakunnalle taloutta niin, että olisi tarpeeksi aina, ei tarvitsisi miettiä, että olisi sähkölasku, tulisi kaikki katettua ja tulisi vielä enemmänkin. Niin kiitos Taivaan Isä, Jeesuksen nimessä pyydän, että anna se apu tälle seurakunnalle ja tuo sitä taloutta ja anna niiden ihmisten tulla, jotka on janoisia, niin että ne saavat tulla ravituksi. Kiitos Isä. Ja kiitos Isä. Ja kiitos Isä siitä, että voit antaa meille lisää armon lahjoja. Mä uskon, että jokainen kadulla ansaitsee tulla parannetuksi. Jokainen jossakin sairaalassa ansaitsee tulla parannetuksi. Niin mun anomus Isälle vielä, että kiitos Isä siitä, että annan meille jokaiselle semmoisia armolahjoja, jotta me voidaan kulkea sun kanssa ja ihmiset parantuu ja ihmiset saa vapautua ja ihmiset saa niin kuin sinut kirkkaasti ja selkeästi niin kuin elämäänsä. Niin, että se muutos on niin kuin jokaisen ihmisen kohdalla, joka me kohdataan, niin se muutos tulee. Ja Jumala tulee ja kohtaa hänet ja tulee hänen sydämeensä. Että siitä ei tule pelkkää puhumista, vaan siitä tulee todellista Jeesuksen nimessä. Kiitos Isä siitä. Kiitos Pyhä Henki. Kiitos Pyhä Henki sun johdatuksesta. Ja ne, jotka on evankelista kutsulle, erityisesti evankelistan kutsulle, niin kiitos Pyhä Henki siitä, että sä voit antaa sen johdatuksen. Vaikuta ihmisten sydämissä sitä, että se niin kuin
heidän sydämet avautuu sille sun johdatukselle ja vaikuta ihmisissä sitä, että he rukoilevat oikealla tavalla, ovat sun kanssa kanssakäymisissä oikealla tavalla, jotta se johdatuksesta tulee täydellinen. Ja jotta he tietämällä tietävät, ymmärtämällä ymmärtävät, että nyt tuonne suuntaan mennään. Ja voivat mennä ihan uskossa ymmärtämättä, miksi sinne suuntaan. Ja kohtaavat ne oikeat ihmiset. Ja tuovat sun valtakuntaan ne oikeat ihmiset. Kiitos siitä. Kiitos Pyhänkin, että avaa nyt niin kuin niiden ihmisten sydämiä kuulemaan paremmin ja tarkemmin, jotka saat evankelistoiksi kutsunut. Kiitos Pyhänkin. Kiitos Pyhänkin. Anna vaan lisää. Anna vaan lisää Pyhänkin. Kiitos Pyhänkin. Kiitos Pyhänkin siitä. Kiitos Pyhänkin. Että sydämet syttyy näköjään. Sydämet syttyy. Kiitos Pyhänkin. Kiitos Pyhänkin. Ja silloin tulee niin kuin seurakuntaan ihmiset Jeesuksen nimessä tukkoon. Ne lisää ihmisiä tänne ovet auki ja Jumalan sanonkorjuun aikaa tähänkin seurakuntaan niin, että ne tulee tänne sisälle asti. Kiitos Pyhänkin. Kiitos Pyhänkin. Kiitos Jeesus. Ja kiitos Jeesus siitä, että ne kaikki elementit, mitä sä haluat tähän seurakuntaan tuoda, jotta ne ihmiset tulee ravituksi, niin sä tuot myös niitä puhujia, niitä oikeita puhujia, joita siihen tarvitaan. Ketä tahansa tai mitä tahansa. Sä Isä pystyt sen järjestämään. Jeesuksen nimessä, että ne tulee tänne kanssa. Aamen. Kiitos Pyhänkin. Kiitos Pyhänkin. Kiitos Pyhänkin. Kiitos Pyhänkin. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos